Hyvää viikon alkua. Irlannilla on luksusongelma. Heillä on kahdeksan miljardia enemmän rahaa valtion kassassa kuin oli tarkoitus. Nyt sitten valtion pitäisi keksiä, että mihin ylimääräiset rahat tuhlataan. Suomella ei ole luksusongelmia. Meillä on ihan tavallisia ongelmia. Mutta onneksi meillä on edes niitä. Koska joillain maailman mailla menee niin huonosti, ettei niillä ole ongelmia laisinkaan. Se olisi kauhea se. Roudasta Ross puuttuu Heikelä Koskela 23 Minsaa. Tämän syksyn trendi ongelmissa on hirvikärpäset. Lehdestä luin. Ja jos mietit mitä päälle syksyn juhliin, niin Jari Arnio Kampaus. <laughs> mikä se <sellainen, laughs> Arnio Kampaus no, oli? Sehän on perus Arnio Lehti. Se on naamia ja se suorastaan. Joka toinen suomalaismies näyttää samalta. Mä yhtään nyt saa päähän, niin minkälainen tukka on Jari Arne? No, sillä on ihan perusletti sisään. <laughs> minkälainen, <laughs> minkälainen tukka on keski miehellä? No, se, se on sen se. näköinen. Silmälasit ja perustukka. No, niin. Joo. Hei, tänään me puhutaan sellaisesta asiasta, mikä ainakin itseäni vähän yllätti, kun ekan kerran luin. Äh, nimittäin Vladimir Putinilla on salatut pojat. Ja nyt kun me puhutaan ne ei ole mitään aikuisia lapsia, niin kuin Putinilla on toiset lapset, vaan nämä on ihan pieniä poikia. Mysteerisiä salaisia lapsia, jotka on pysynyt aika visusti piilossa tähän asti. Heitä kuulemma kuljetetaan panssarijunalla, joka on hieman kuumottavan kuuloista. Mutta aiheeseen tuonnempana, Tässä ensin kerroit tuossa tosiaan, että meillä on näitä luksusongelmia – ja sitten on niitä, joilla ei ole ongelmia lainkaan, niin – Oliiko se silloin kuuluisessa neuvostoliitossa, kun oli nämä leipäjonoista vastaavat päällystyn edustajat, eli upserit, jotka vasta siitä, että leipäjonot pysyy tietyn mittasena. Niin, että leipäjonoja on. Niin, Joo. ja s sitten kun neukkudelegaatio kävi Lontoossa tutustumassa ja hämmästeli, että ei missään leipäjonoja, niin kysyttiin, että onko teillä ihmistä ollenkaan tähän hommaan, kun tuntuu, että leipäjonoja ei ole missään. Joo, se on että... byrokraattinen... Koistinen, kun <num> niin. ei ole edes jonoja. Niin, olettepa huonosti hoitaneet asiat, kun ei, ei ole tota, edes leipäjonoja. Sähän tykkäät veneilystä, Jussi. Ehdotan, että mennään ihan ensimmäiseksi veneilyaiheeseen – pikkutallenteeseen, joka vie meidät tuonne Kaakkois-Aasiaan Mekong-virran äärelle, missä – tiettävästi on aika paljon populaa, jotka sitten veneilee siellä samaan aikaan. Nyt jos ajattelet – jotain Addis Abeban liikennekaosta. Aina ajattelen sitä. No sitä kannattaa aina ajatella, kun valveella on. Ja siirrät sen sitten merelliseen ympäristöön tai joelliseen ympäristöön. jotain sen suuntaista olisi tarjolla sulle tässä ensimmäisessä pätkässä. Laitetaan musiikit pois siitä äkkiä ennen kuin tulee copyright claimi. Oi, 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 siellä tapahtui ensimmäinen ei mitä ei, nyt unohdettava nyt uudestaan. Eh, mä mitä? Mitä? <coughs> en mä tiedä, tässä ei kuin vendereissä kiinni nämä kaverit. Voi kamerit. olla, että tämä on semmoista matskua, missä ei saisi nauraa. Oi, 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 tossa sairasta. tossa saattoi käydä oikeasti huonosti. Siis, siis on veden perässä normaalisti tai toisissa, toisinaan siellä tulee se potkuri, niin se, se voi tuossa selässä kyllä tuntua inhottavalta. On kaoottisen näköistä tämä <tos> kohtaaminen <tos> täällä vesillä. Vai itse tämä, on ollut joskus kyllä... tuolla jollain kelluvalla markkinalla hillumassa jossain Vietnamissa, mutta silloin selvittiin ilman havereita, mutta tämän klipin jälkeen, kato, ehkä, ehkä miettisin kahdesti. Kyllä tässä turvaväli Osallistumista aurinkomatkojen ryhmä matkalle tuonne Mekong-deltalle. Ehkä ne vie ihan kaikkia turreja tuohon Tohon, mutta kyllä täytyy sanoa, että siinä kielikeskolla suuta saa olla, jos plaanissa meinaa vetästä tuosta läpi. Ikimuistoinen, reissu. Siinä tarvitsee melkein olla, niin kuin tämä eräs Tammisaaren kuuluisa Veneeli aikanaan kanalissa, niin, niin tota, herkät kädet. Meillä alkoi viime viikolla, tarkemmin sanottuna torstaina, täällä Kolme mediassa uusi ohjelma. Se nimi on 23 Extra ja tuossa sarjassa Arton kanssa sukelletaan ehkä sellaisiin asioihin, mihin nyt ei aina välttämättä ole aikaa tässä ihan niin kuin tämän meidän emo-ohjelman puolella. Ollaan kutkuttavia juttujen äärellä, mikä liittyy siihen, että Eurooppa on hyvinkin riippuvainen muusta maailmasta. Sellaisissa aika kriittisissä materiaaleissa, joita tarvitaan, jotta tämä meidän nykyinen elämäntapa ylipäätään on mahdollinen. Viime torstaina julkaistiin eka jakso illalla ja otetaan siitä pienet hatsit, kas näin. Jos Eurooppa olisi osallinen kauppasodassa, niin eikö tätä voisi käyttää vähän niin kuin aseena Eurooppaa vastaan? Se on vähän kuin laittaisi revolverin maan osan ohimolle ja sanoisi, että jos te haluatte näitä harvinaisia raaka-aineita, niin te teette mitä me sanotaan. Niin, tietenkin siinä on se riski, että meillä on paljon sellaista teknologiaa, joka toimii hyvin pitkälti tämmöisten tuontimateriaalejen tota, ehdoilla ja niillä sitten olisi jostain saatava. Eikö tämä ole aika iso riski? No on, se <laughs> on sanottuna. Siinäpä se. Siinä oli toi, tää, siis Topi Turunen Suomen ympäristökeskukselta. Tuo kannattaa katsoa. Kiitos hei kaikille kommenteista, joita olette sinne jättäneet. Ne ovat olleet kiinnostavaa luettavaa. Tuo ohjelma, sen mahdollistaa vaihtokapula. Puhelikaupan uusi normaali – sen hyvä tapa ostaa ja myydä käytetty puhelin. Koska sanon sen nyt tässä vaan kerran, että siis ei siinä kyllä oikein mitään järkeä ole, että luurit, äh, nehän on aika käyttiskamaa yllättävän pitkään. Silti meistä tuntuu, että niitä pitäisi mukaan kahden kolmen vuoden välein aina heitellä vesilintua. Niin, niin äh, ottakaa linkistä vaari, laitetaan tuohon linkkiä. Tosiaan, katsokaa se viime torstain jakso. Varsinkin, kun Akku on yleensä se sellainen pullonkaula, että se ei oikein niinku riitä. Mm -hmm. Noissa luureissa on siis 85 prosentin kapasiteettitaku, eli ovat toimivia puhelimia, mutta mennäänkö sitten Saudi-Arabian suuntaan? No mun kapasiteetti saattaisi riittää siihen. Me ollaan yleensä tässä ohjelmassa kerran viikossa ihmetelty jotain, mikä tulee Persialahdelta tai Arabiasta. Ja viimeksi esittelin sulle uutta asuntoa, 4 neliön, kakkosasuntoa Dubaista. Joo, mutta se oli ihan matala tönnös talo. No niin, aina löytyy joku ongelma. Siis Saudessahan on ollut pitkään rakenteella yli kilometrin mittainen rakennus, mutta sitä ei niin kuin saada ikinä valmiiksi. Se on vähän kuin Iisakin kirkko tai Gaudin kirkko tuolla Barcelonassa. Ja nyt kun tuota, nälkä on kasvanut syödessä, niin kunnianhimo on sitten lisääntynyt systeemissä. Ja nyt he aikoo rakentaa niin korkean talon, ettei ole kysettäkään, kenellä on maailman korkein talo. Ensin puhuttiin Saudeista, niin puhuttiin tästä The Lineista, uudesta kaupungista, joka levittäytyy erämaahan – väitteiden mukaan jopa 170 kilometrin mitalle. Sen piti olla 500 metriä korkea ja se piti olla 170 kilometriä pitkä. Okei, siitä luovuttiin. Niin onko nyt vaan palattu siihen, että, että meidän pitää saada Dubaista poistama titteli maailman korkeimmasta rakennuksesta ja halutaan itse tien heittää, enkä toki okay, kunnolla uusiksi. No tässä on vähän sellainen sekä, että tekniikka rakennetaan myös se järjetön, pitkulainen kaupunki. Ja sitten rakennetaan tämä. Jo, koska... no, joo, mutta sekin niin helvetin. Joo, se vähän typistyi. Mm -hmm. Ei pääse olla vihaajia. Pitää arvostaa sitä, Kohtakai. kun yhteiskunta ei halua tehdä todellisia muutoksia, jotka esimerkiksi parantaisi asukkaiden – elinolosuhteita, sallisi heille jotain vapauksia ja näin edelleen, niin sitten voidaan tehdä tämmöisiä kosmeettisia temppuja, joilla kyllä sitten saadaan nimi lehteen. Tota, tämä on nyt just sellainen suuruudenhullu hanke, josta kaksi kolmosessa digataan. Tämän tornin korkeus on siis näin niin kuin piirustustasolla tasan kaksi kilometriä. Kun ei onnistuttu kilsan mittaisessa, niin parempi rakentaa saman tien kaksi. Sehän on sillä samalla vaivalla. Kato, kuin tönöä on tuossa vierekkään, tuossa ikonisia rakennuksia eri puolilta Miten nopeasti luulet, että Iiro Seppanen hyppää base tuolta? No en tiedä, siis tuolla voi olla pakkasta tuolla ihan ylimä tasolla. Siis, jopa Saudi-Arabiassa siellä on miinus kahdeksan astetta. Tuletaan ole vuoren päällä. E no, ei no, Oikeesti, toi niin, ihan niin matalalla vielä on. Hei, Kama. No, ei, <laughs> ei edes lisähappeja tarvita tuohon. Mutta tuon rinnalla siis jopa... Helsingin Kalasataman että rupeaa näyttämään Aika pieniltä. Jopa Helsingin stadionin torni, joka on kuitenkin 74 metriä korkeata. tai jotain sellaista. 72. No, ehkä. Ihan sama. En mäkään muista kyllä tarkkaan. Anyway, toi on eh, ehkä suuruuden hullu, hulluuden uusennätys. Ja mä rakastan sitä, että nämä suurellisesti tulee ulos eh, julkisuuteen näiden suunnitelmiensa kanssa. Ikään kuin se olisi jo puoliksi tehty siinä kohtaa, kun se julistetaan hankkeeksi, joka aiotaan toteuttaa. Yleensä siinä vaiheessa, kun viranomaiset Suomessa ei halua antaa jollekin lupaa – rakennukselle, niin sitten julkaistaan havainnekuva lehdessä ja käyttäydytään niin kuin se olisi jo siellä. Ja yleensä se ärsyttää viranomaisia vielä enemmän siinä vaiheessa, että sitten ei sille ainakaan tule lupaa. Katsokaa vaikka Kukenhain museota, hmm, miten sille kävi. Järjestettiin arkkitehtuurikilpailut ja kaikki, iso hulabaloo ja tuntuu, että no. siitä otettiin pulteja, tai Helsingin kaadin no siis, puskeminen ei ole perinteisesti toiminut Suomessa, vaan päinvastoin aiheuttanut sellaisen muutosvastarinnan, joka on ollut läpipääsemätön este. Nimittäin, kun virkamies menee poikittain makaamaan eikä sitten juuri muuta tehkään, niin se kyllä pysäyttää sit rakennustyöt aika tehokkaasti. No nyt sä kysyt, paljon bungaa. Mm -hmm. Kuinka kallista tästä rakennuksesta sitten olisi? No kulossa. kerro, paljon se bungaa. 4,5 miljardia euroa. Kuulostaa isolta rahalta, mutta ei toki ole lainkaan niin kallis kuin esimerkiksi tuo Olkiluoto kolmonen vai mikä se nyt onkaan siellä tämä maailmankalle rakennus Suomessa. No tuohan on halpa. Ja... Mutta siis koettakaapa rakentaa fillarisilta kruununvuorelta rannasta keskustaan. Se on jumalauta kalliin. Tämä on hyvä läppä. Siis, ajatus ihan että jos tätä ruvettaisiin niin kuin, ihan tosissaan rakentaa Suomessa ja sillä olisi rahoitus ja kaikkea, mm -hmm. niin mikä hintalappu tuolle tulisi lopullisesti? I, todennäköisesti se niin nelinkertaistus tuosta ja sitten tota, voi luvata, että siellä huipulla olisi pakkasta. <tuh> Joo. Äh, tota, no, jäädään, Venää, milloin tämä on tarkoitus pistää käyntiin tämä Rakennus. En mä tajua, en mä mä, no. mä uskon vasta, kun mä näen, että on valmis asti. mä suhtaudun tähän yhtenä megahankkeena, joka on tuomittu epäonnistumaan. Hei, sitten tähän läppään. Verkkouutiset tietää kertoa, että Vladimir Putinilla on kaksi salattua poikaa, ja nyt saat arvata nimet. Volodya? Ei. Vlad? – No, lähelle. – Jotur. <laughs> toinen heistä on Ivan Putin. – Oho, kato, Ivana Julman mukaan. – Niin, mä luulen kanssa, että se on se ensimmäisen saarin mukaan vedetty. Ja toinen on niinkin persoonallinen kuin Vladimir Putin Junior. <laughs> <laughs> Ei jumakaan. <laughs> – Siinä sä olit. Nyt oli amerikaanaa tää. Siinä sä olit äh, lähellä. – Joo, no, toi toi, toi vähän yllättävän. Mutta mm -hmm. no, mut läppä on siis se, että tota, – nämä hänen tyttärensä ovat olleet julkisuudessa viime aikoina jopa esiintyneet ihan sillä tavalla, että ovat tietoisesti olleet julkisuudessa ja ovat aikuisia naisia ja sitä avioliitosta Ludmillan kanssa, muistaakseni ennen vaimonsa nimi, eksänsä nimi oli, niin. tai on tämä. Mutta näistä pojista mä en ole kyllä kuullut ikinä missään mitään. En mäkään, ja Nämä ovat nyt sitten ollut tarkoin varjeltu salaisuus, jonka tämä kaunainen Mik – Mikhail Hodorkovski, kaveri, joka kävi istumassa sellissä siellä sekä – oikeussalissa, että ihan oikeassa selissä. <coughs> niin, niin, Kun se vapautettiin, niin hän, hän lähti sinne Sveitsiin ja nyt hän sieltä sitten lavertelee tällaisia juttuja. Tämä ei varmaan näy teille sinne, mutta tässä lensi äsken semmoinen oikein iso raato kärpänen. <coughs> Jumalauta, täällä on tuota, varmaan taas jätetty siivoamatta mm -hmm. studio, niin kuin yleensä on tapana, mutta se on myös osoitus siitä, että tämä ihmeellinen intiani kesä vaan jatkuu ja jatkuu. Tai tässä, luonnon pitäisi olla tässä kohtaa jo kuollut, nujerrettu, ihmiskunnan julistaa voittonsa ja, ja sitten ollaan valmis talveen, mutta ei, täällä vaan lentelee. No, mistä fauna. sä tiedät, että se ei ole veli venäläisen tota, uusi ro robokärpänen, joka tuli vaan heittämässä meille silmän siinä vaiheessa, kun me puhutaan tällaisia? Oh, oh. Niin. No niin, nyt rupeaa, nyt rupeaa kuumottamaan. <laughs> Olisiko jotain folioita, jota mä haluaisin Faradayn <laughs> häkin rakentaa tuohon päähän. <laughs> <laughs> Joo. Anyways, äh, täällä ollaan nyt sitten äh, presidentin hallinnon FSOn turvallisuusjoukkueen tiukassa valvonnassa nämä pojat. He matkustavat panssarijunilla, yksityiskoneilla – ja luksusjahdeilla Putinin lähipiirin maksamana. Ja saattaa pikkasen tiedä, se miettiä aamulla päiväkodissa, että ketä nämä kuukasvoiset taaperot on, jotka tuodaan – paikalle aina panssaroidulla mersulla. Heihin ei kuulemma oteta kontaktia. Heillä, heitä ei kosketa, eikä, eikä heille – Sinänsä, heitä ei voi tiukkaan sävyyn kuulemma käskeä kukaan muu kuin yksi ihminen arva, kuka se on. Se on. Se on Puttinin vaimo. Se on Putin itse. Ai, ah, no niin. <laughs> Eikö tästä on siis puhetta myös, että hänellä olisi tämän tuota urheilijatähden kanssa suhde, ja että olisiko hän nyt sitten tämä, äh, oliko Alina. Kyllä. K-kolla se alkaa se sukunimi. Kabajeva. Kabajeva, kiitos. Joo. Niin olisiko hän sitten mahdollisesti näiden kuukasvoisten kaksosten äiti? Näin sveitsiläismediassa on kerrottu. Poikien äiti on 41-vuotias entinen kilpavoimistelija ja politiikko Alina Kabajeva. Ja saadaan kuvakin hänestä tähän ää, ruutuun. Kenties ei saadakaan, meillä on ihan väärät systeemit. On julkaistu sellainen legendaarinen kuva, missä – Putin on niin mielinkielin ja jollain tavalla ihastuneen näköinen mm -hmm. tämän naisen seurassa, mikä on sitten laskettu todisteeksi siitä, että heillä saattaisi jotain sutinaa olla. Tämä sama verkuutisten tekemä juttu kertoo, että väitetysti pariskunta on tavannut jo 2008, joka ilmeisesti on ennen, ennen Vladen aikaisempaa avioroa. Silloin tämä Kaba Jeva kertoi lehdessä tavaneensa ihanen miehen. Kuukasvoneen kalju. E, niin, <laughs> miehen. Sori, että me tämän kuukasvoisen Me on pakko näyttää kuva tästä, kun hän on ihan starstruck, niin kuin Amerikassa sanotaan. Mm -hmm. Todella ei jää epäselväksi, että hän tykkää tuosta kaunista leidistä, jolla on pieni tuommoinen pyllyvako tuossa levan kohdalla, jossa on sanoa. Esko alle sukua kenties. Tuotta, niin ni, sitä vaan oli sanonut. Mitäs? Nauraa omille jutuille. Mm. Se on oma juttu paras. Ei kun mä nauran tota tälle ohjelmalle, Tässä no, siis, on sitä järkeä, niin... ei järkeä. Ei toivon oikeassa. Mutta sitä vaan nopea matematiikka siis. Jos nainen on nyt 41-vuotias, niin tuossa 16 vuotta sitten se tekee 25 – mä näkisin, että tuossa on äh, ikä on vain numerotyyppinen tilanne. No kyllä, nyt tietenkin maailman rikkain mies, diktaattori, saa varmaan mielitiettynsä pokattua, ei tarvi sen kummemmin yrittää tehdä vaikutusta ensimmäisellä treffeillä, riittää vaan, että on Putin. Niin, ettei lainit ole kunnossa, ettei. Tai jos se uskomaton avaus epäonnistuu, niin... hän niin. ei tarvitse luottaa siihen uskomattoman karismaan, mikä hänellä kiistottaa olla siinä kaikessa kohtaamisissa. Niin hänen ei tarvitse nyt luottaa siihen. Mä luulen, että tuota, hänellä on ollut kyllä, kyllä tuota, pullat siinä mielessä hyvin uunissa. Ja mä sanoin, että kaksospojat, mutta ei ne taida ihan kaksosia Olisiko ne tullut ei vähän jo, perän jälkeen? Ei joku neljä ja kahdeksan. Ja uutinen ei kerro, onko Iivan nyt vanhempi vai... Jum, Vladimir Putin Junior. Ehkä hän kuitenkin nimeää sen ensimmäisen pojan sitten itsensä kuvakseen, ja vasta sitten toisen Ivan, Ivana Julman takia. Eikö Trumpillakin ole se junioripoikana? Tota, miten se nyt menekään? Trumpillahan on niitä, no joo, no joo par ei et mitään. Mutta toi on hyvin vaarallinen positio. Yleisesti ottaen, kun Venäjällä tulee vallankumous, niin sekä Tsaarille että hänen jälkikasvullensa käy köpelösti. Eli siinä mielessä en yhtään ihmettelee, että Putin on pelannut pelissä siten, että pyritään olemaan mahdollisen turvallisessa ympäristössä, että jos jotain sattuu, niin mä luulen, että pojat lähtee ensimmäisenä Sveitsiin tai minne ne nyt viedään. Ja niin. Joo, se eikä pelkästään Venäjän Kyllä tuolla Maria Antoniettekin laitettiin ihan nätisti giljotiiniin. Tuottaa, eli, eli totta, se on just näin. Siinä kannattaa miettiä, missä osoitteessa ollaan, kun piliin viheletään. Täällä äh, aika tällaista, mitä mä sanoisin, paranoidin kuulosta tämä touhu muutenkin. Omat kokit valmistavat lasten ateriat. Öö, Putinin lailla hänen poikansa juovat vain omista mukeistaan ja laseistaan. Omat tuttipullot pitää olla. Onko niissä sitten merkattu erikseen vai ehkä lasin muoto on niin ilmeinen, että siitä ei voi erehtyä? Mutta… On FSO on aika iso äh, voima siis tämä, äh, joka suojelee Putinin henkeä, tämä henkivartiokaarti. Siinä on siis aivan valtava määrä äh, henkilöstöä. Mm -hmm. Jos nyt oikein muistan, niin puhutaan yli sadasta tuhannesta ihmisestä, joiden niin kuin, ensisijainen tehtävä olisi valvoa, että saarille käy köpölöstä. Eli jos nyt haluaa jotain lähteä tulkitsemaan siitä tästä overkillistä, ihmiset innoho, kun käytetään näitä englanninkielisiä sanoja, niin sen takia niitä käytetään, niin, niin eh, saattaa olla, että Volodjalla olisi pieni taipumus tämmöiseen paranoidiin ennalta varmisteluun, että ei vaan käy haastusta. Ihme. Mm. -ei, ei mitenkään. Heillä on niin paljon ystäviä kuitenkin maailmassa. Että... Se muuten pisti silloin mieleen ihan hänen pr presidenttiytensä alkutaipaleella. Se oli Suomessa käymässä äh, parikymmentä vuotta sitten pyöreästi, niin ihmettelin vaan Helsingissä, kun yleensä kun tulee tällainen saattue, niin siinähän on mustaa autoa solkenaan. Keulassa ehkä prätkäpoliiseja ja takana vähän kyttäautoja ja näin. Niin hänellä oli sen oman autonsa jälkeen välittömästi ambulanssi. Siinä kulkuessa. Pitää siellä olla veripussit valmiina. Juuri niin. Eli siinäkin tulee tämä varustelu kaikessa. Että, että jos kävisi niin, että jotain ikävää pääsee sattumaan, niin saadaan sitten kuukausivuoden mies letkuihin. Tuossa muuten vähän liiattelin. Mm -hmm. FSOlla on aina luotettava Wikipedian mukaan 50 000 henkilöä töissä, ei 100 000. Federal Protective Service – Tämä olisi niin kuin englanniksi käännettynä tämä FSO, mutta kyllä se ihan kohtuullinen henkilökohtainen miniarmeija on nähdäkseni. Uskoisin, että presidentti Stubilla on 10 000, 12 000 vain. henkilöä tässä omassa tiimissä, niin Putinilla on 50 000. Se on isompi, se on ihan kiistottomasti isompi. On, ja otetaan nyt vielä tässä sitten kuvailua täältä äh, alkuvuodesta tänä vuonna. Tälle Putinin perheelle, eli näille kahdelle kirille, haettiin englanninkielistä opettajaa julkisella ilmoituksella. Ja työtä oli viitenä päivänä viikossa, yhteensä 60 tuntia. Se on tietysti pitkä viikko tehdä se. Mutta palkka venäläisittäin huiman korkea, 7700 euroa opettajalle. Kato vaan. Niin kyllä mä sanon, että tässä ihan kilpailukykyinen liksa on. Mä luulen, että ne lapset puhuu sujuvasti englantia ja Kiinaa. Semmoinen geopoliittinen velho tuo herra Putin on. Mm -hmm. tuota, missä hän sanotaan asuva asuksi jossain tuota samassa paikassa kuin itse diktaattori? Uh, tämä on Vladimir Putinin residenssi Valdaissa, jossa päärakennus ja lukuisat sivurakennukset näyttelevät. Nyt sitten tällaista South Fork Ranchia. No Toivon, että lapsille ei käy huonosti siinä kohtaa, kun Venäjällä tapahtuu muutoksia, koska mm -hmm. luvassa on eeppiset elämänkertakirjat. Anteeksi, elämäkerta, niin. ei elämänkerta. Niin tuota, siinä kohtaa, kun hän aikuisia rupeaa muistelemaan, että, että silloin se tuntui normaalilta se oma lapsuus, mutta olihan se vähän poikkeuksellinen. No kyllä, mä sanon, että jos kukaan aikuisista ihmisistä ei voi sanoa, heille tiukasti mistään, tai heihin ei yleensä kosketa lainkaan, ja kokki tekee heille ateriat, jotka kuljetetaan autoilla, kuulemma toisista rakennuksista heille, niin kyllä siinä aika hudini saa olla, että on edes puoliksi normaali. Niin vaan niin, kasvaa tämän. tällaisissa olosuhteissa. Riski, niin. riski on nyt kyllä aika kohola, että tuota, sieltä voi tulla sutta ja Uuskotaan, mutta mm. uskotaan nyt, että sieltä tulee seuraava saari, joka jatkaa hallitsemista yhtä lempen otteen kuin nykyinen. Toivotaan niin. Venäjällähän siinä on tietysti pitkät perinteet, siitä nimetkin. Että ei tule julmaa niin. toista kertaa. Voi käydä huonosti, sillä kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas.